Haluaisin kysyä tuossa äskeisen voimauttamana, että oletteko te jalkautuneet, oletteko te jääneet katsomassa vanhusten hoidon nykytilannetta noin vaikka sanotaan viime kuun aikana, kuinka, että se näyttää? Olemme. Hyvää iltaa kaikille. Olen käynyt katsomassa ja minulla on myöskin semmoisia ihmisiä ympäristössä, joita mä käyn katsomassa päivittäin. Mutta mä haluaisin kyllä nyt oikaista tuon Susannan puheen suomalaisen julkisen terveydenhuollon tilasta. Se ei ole ollenkaan huono, niin kuin sä yritit sanoa. Vaan esimerkiksi mä olin eilen illalla rintasyöpäseminaarissa, niin kävi ilmi, että Suomessa on maailman parhaat rintasyövän hoidon tulokset. 89% potilaista paranee. Ja myöskin meidän perusterveydenhuolto toimii Helsingissä aika hyvin. Me juuri avasimme Myllypuron terveysaseman. Lauttasaari toimii, Viiskulma toimii, Töölö toimii. Et on ihan turha puhua, että julkinen terveydenhuolto ei toimi ja se pitäisi korvata yksityisellä. Haluaisin olla väittää kuitenkin. No jos mä vastaan siihen sun kysymykseen, niin joo, mä oon käynyt viimeisen kuukauden aikana ainakin kahdessa vanhusten keskuksessa Helsingissä. Vuosi sitten mä kävin kuudessa helsinkiläisessä vanhusten kodissa, mutta nyt sitten viimeisen kuukauden aikana mä oon erityisesti kiertänyt mielenterveyspalveluita Helsingissä, että niihin on käynyt tutustumassa. Tällaista terveydenhoitoa ja vanhustenhoitoa on aika paha tai turha lähteä erottamaan toisistaan, koska vanhuksethan olen huomannut, että jättävät kanssa aika paljon terveyskeskuksessa sairaalassa. Ja ainakin tuolla maakunnissa niin ei se mitenkään, mä en ainakaan itse ole mitenkään lahtunut siitä, millaista nyt terveyskeskusten vuodeosastoilla on. Eli jos nyt kuitenkin lähdetään siitä, että asiat on, mutta että asioita voidaan parantaa, niin tässä mä perehdyin teidän mielipiteisiin tästä vanhustenhoidosta, niin että vaikutettu olevan ikävän samoilla linjoilla, jos halutaan laittaa tässä rakentelemaan tällaista vastakkainasettelua. Ilmeisesti komplikaateista ei kannata tällaista hyvin radikaalia yksityistämistä vanhustenhoidon puolella. Ja oliko niin, että molemmat kannattaneet näitä palvelusakeleita vaihtoehtona? No mä itse suhtaudun aika kriittisesti palveluseteleihin sen takia, että kun niissä tuppaa olemaan oma vastuu, niin sitten usein on sillä tavalla, että kun tutkitaan sitä, että ketkä eniten hyötyy palveluseteleistä, niin niistä käytännössä hyötyy enemmän paremmin ansaitsevat helsinkiläiset. Että esimerkiksi vastikään olin tapaamassa itä-helsinkiläisiä lastensuojelun työntekijöitä ja he näytti mulle käytännössä sen kartan siitä, että millä alueella Helsingissä on eniten käytetty lapsen ja perheiden kotiapua sillä tavalla, että on ostettu sitä palveluseteleillä, niin se on kyllä painottunut nimenomaan tämmöisille paremmin voiville alueille. Eli just ne perheet, jotka kaikkein eniten tarvitsisi lapsiperheiden kotipalvelua, niin ei ole käytännössä pystyneet ostamaan sitä, koska siinä on se 8 € oma vastuu. Valitettavasti sama tilanne on kyllä muissakin palveluissa. Palveluseteli toimii täysin hyvin, täysin tuotteistetuissa ostoissa, niin kuin hammashoito tai kaihileikkaus. Ja se ehkä toimii myös lasten palveluissa tai perhepalveluissa. Ja se täytyy ilman muuta olla tulosidonnainen. En mä ymmärrä, mistä sä oot löytänyt semmoisen perheen, joka on hyvin toimeentuleva ja tuleva ja saa palveluseteli. Ei semmoiselle pidä antaa palveluseteliä. Sosiaalivirastolla on tämmöinen käytäntö. No se on sitten väärin laskettu. Onneksi me nyt yhdistetään sosiaali- ja terveysvirasto. Kokoomuksella sattuu olemaan se apulaiskaupunginjohtajan paikka, jolla on päätäntävalta näissä asioissa. Ei se nyt ole ennen. Jokaisen palveluseteli. Palveluseteli merettyä, mutta palveluseteli on tulosidonnainen. Ja se annetaan ainoastaan niille ihmisille, joilla ole oma vara hankkia niitä. Ne, joilla on oma raha, niin ne ilman muuta maksavat sen itse ja tekevät sitten tämän kotitalousvähennyksen. Ja se on erittäin... Sieltä ongelma on siinä, että niitä palveluita ei välttämättä ole. Kaupunki on niitä järjestänyt ja sitten niitä voi ostaa, jos on rahaa. Kaikilla ei ole rahaa siihen. Silloin on palveluseteli niillä, joilla ei ole rahaa, mutta niillä on rahaa, niille ei pidä mitään seteliä antaa. Teidän apulaiskaupunginjohtaja on kyllä tämmöisen päätöksen ajanut läpi. Tutustu Sirpa siihen vähän paremmin.
No, kivasti sain aikaan tällaista perikuraa. Oletakseni tähän teidän jonkinasteeseen saman linjaisuuteen, niin Sirpa Asko-Seljavaara, kysyisin, että jos kokoomus kuitenkin nyt ajaa tällaista aikaisempaa laajempaa hoivapalveluiden yksityistämistä, niin aiotko mennä siinä mukana? Voiko siihen luottaa, että pidät tämän oman linjan? No siis meillä on Palmia, ja kyllä me tulemme Palmia käyttämään edelleenkin, koska siellä on kuitenkin töissä meidän omia kaupungin työntekijöitä. Ja siellä on myös semmoisia, jotka eivät ole täysin työkuntoisia, että emme me Palmiasta noin vaan pääse eroon. Ruokapalveluja voidaan ostaa silloin, kun katsotaan, että se on asianmukaista, että Palmia ei pysty täyttämään sitä paikkaa. En ole perehtynyt ruokapalvelujen ostoon niin hyvin kuin terveyspalveluihin ja sosiaalipalveluihin. Entäs tällaisen kuin, että olet jalan kahdella, sanot, että jos päivämarkkinoita yksityistetään, niin hinnat nousisivat sitten mahdollisesti jollain viiveellä, niin onko se nyt, jos tätä ei ole kokeiltu, niin mistä sen tietää, onko olla varmoja tästä? No, äskettäin on tehty sellainen tutkimus, jonka nimi on Sitä saa mitä tilaa. Ja tämänkin tutkimuksen mukaan niin on tuppaa käymään niin, että kun yksityistetään palveluita, niin se tapahtuu usein sillä tavalla, että yksityinen palveluntarjoaja voittaa sen kilpailun tarjoamalla palvelun halvemmalla, mutta sitten kun näitä markkinoita on saatu riittävästi vallattua, niin sen jälkeen hinnat nousee. Ja sitten tuohon Sirpan äskeiseen repliikkiin sanon, huomauttaisin kyllä, että tehän ajatte Helsingissä tämmöistä palvelualoitetta, jolla te tarkoitatte sitä, että aina kun yksityinen palveluntarjoaja tai kuka tahansa haluaa ehdottaa kaupungille, että minäpä hoitaisin tämän palvelun paremmin kuin kaupunki, eli halvemmalla, niin silloin kaupungin pitäisi siihen ryhtyä. Ja sehän tarkoittaisi käytännössä sitä, että yksitellen yksityistettäisiin kaikki hyvinvointipalvelut, joita meillä nyt on. Eihän se nyt yksityistä kaikkia palveluja, siis terveyspalvelut on edelleenkin luonnollisia. Tällä metodilla yksityistettäisiin. Ei suinkaan. Sehän on teidän ideologian mukaista. Se on pienimittaisesti. Se on mahdollista esimerkiksi joissakin kuljetuspalveluissa tai vastaavissa, mutta eihän me voida jatkuvasti tehdä sillä tavalla, että aina välillä yksityistetään ja taas julkistetaan ja niin edespäin. Meillä täytyy olla joku linja. Mä luulen, että tämä palvelualoite toimii hyvin pienessä määrin. No niin, kiitos Silvi. Entä sitten ajatus siitä, että näin katsoin juuri televisiota pari päivää sitten, ja sen kyseenalaistettiin tämä pitkään esitetty väite, että tulevaisuudessa on jossa työvoiman pulaajasta kannattaisi paikata tuomalla ulkomailta työntekijöitä. Onko tässä tapahtunut jollainen suuri sumutus? Oletteko te, löytyykö teiltä erimielisyyttä tästä asiasta? No varmasti tulee tänne maahanmuuttajia ja se on ihan hyvä asia. Tervetuloa vaan töihin tähän maahan. Ei mulla ole mitään maahanmuuttajia vastaan. Mutta eihän me lähdetä siitä, että kaikki työt siirretään muualta tulleille ja itse emme tekisi mitään. Kyllä meidän täytyy työllistää myöskin meidän omat kansalaiset. Mitäs tämä käytännössä? Miten kuntatasolla voi vaikuttaa siihen, että työllistetään myös omia kansalaisia, jos nyt tuota vierasmaalaista työvoimaa tulee edullisin ehdoin? Meillähän tulee olemaan erittäin suuri työvoimapula nimenomaan sosiaali- ja terveyspalveluissa tulevaisuudessa. Emme voi ajatella, että koko ikäluokka koulutettaisiin pelkästään hoitamaan meitä vanhuksia. Että kyllä me tulemme tarvitsemaan työvoimaa myös muualta maailmasta. Oletteko te siis, onko jalankukaisella samaa mieltä? No itse asiassa jos ollaan ihan tarkkoja, niin Helsingin kaupungissa on tämmöiset rekrytointisäännöt. Ja niiden sääntöjen mukaan pitää noudattaa kaikessa rekrytoinnissa tasapuolisuutta ja syrjimättömyyttä. Eli jos meillä Helsingissä on esimerkiksi lähihoitajista, niin kuin nyt on, 5% maahanmuuttajia, ja jos maahanmuuttajien osuus Helsingin väestöstä on kuitenkin 10%, niin se tarkoittaa sitä, että rekrytoinnissa pitäisi pyrkiä siihen, että valitaan maahanmuuttajia näihin tehtäviin, jos ne on auki. Ja se tarkoittaa myös sitä, tämä tasapuolisuus, että jos kyse on sellaisesta työtehtävästä, jossa erityisesti ei edellytetä täydellistä suomen kielen taitoa, niin sitä ei rekrytoinnissa voi myöskään
myöskään vaatia. Eli silloin meidän täytyy suosia meidän maahanmuuttajakaupunkilaisia tai maahanmuuttajataustaisia kaupunkilaisia. Mä olin pitkään hallintovaliokunnassa ja silloin totesin, että ei kaikissa työssä tarvita täydellistä suomen kielen taitoa. Kyllä te voitte montakin työtä tehdä ilman, että osaatte täydellisesti suomea. Et ei pidä ajatella, että kun maahanmuuttaja tulee tähän maahan, niin ei se voi toimia missään, kun se ei osaa suomea. Mutta kyllä on sitten semmoisia töitä, missä nämä huonosti kielitaitoiset ihmiset ovat todella aiheuttaneet ongelmia. Se on esimerkiksi terveysasemilla. Jos lääkäri ei osaa suomea, niin kyllä se on aika vaikea tilanne potilaalle. Suomalaisethan ei aina osaa sitten ilmaista itseään suullisesti. Mutta aika on päällä edetä niin, että kiitän teitä. Tämä sujuu vallan kiitkerästi. Kiitos teille molemmille. Kiitos.